Ei voi kustomoida. Ei tarvitse kustomoida. Joo. Niin menee aikaa turhaan. Jep. Tietysti sen olisi voinut katsoa, että mitä tätä pelataan, mutta... Ei sillä oo Mä väliä. vissiin kato ikin minkään pelin mitään tutoriaalia. Niin, No niin, kuka invaa? Äkki! No ihan hauska toi seinä, jos ei muuta, että noi menut on tolleen upotettu niitä peliä. Kuka invaa? Miten tossa rupee ohjaa tätä? Ei kun noin vaan valokuviin. Mä ajattelin, että nois ollut ihan siikki, että nois ollut... Joo. Miten mä painan tätä telkkaria? se on motion blurry pois päältä jo. Noniin. Jatkaa. Multiplayer. Create lobby. Teekö mä lobbin? Onko se Joo, parempi tee vaan. netti? Okei, mä teen. Et siitä mä laitan kirkkauden maksimi. Sorry guys. Joo, ei mitään. Hei, ei mitään, ei cheattei. Ja Field of View maksimi. Joo, tässä on ihan ok asetus Ei. ja default, paitsi motion blurry piti pistää pois, mutta... Noniin. Invasko joku? Eikö mä teen vielä lobby? Tarviiks tän... Mistä ukko kävelee näin hitaasti? Löydättekö te lobby? Tää lukee salasana, niin voiko mä näyttää salasana teille? Varmaan. Mun mielestä se on vaan, jos sä teet sit julkisen, niinku, tai et se, jos se on julkinen, niin se yrittää joina joku, ainakin yleensä. Mut ei. Ainakaan susta jos painaa vielä join gameita, ei yhtään mitään. Tossa on ainakin salasana siihen. Et koittakaa liittyä tolle, tai niinku johonkin lobbyin. Mut mä en voi Miten sä kutsua. käytät noita telkkareita? Spacesta. Okei. No ihan hauska. Vähän outo space, eikä enter. Mikä se salasana oli? Se on Eiku, niin, se- Discordissa. Joo, niin totta. Löysitkö sen, mistä liitytään? Sun katsoja liittyy, jos sanotaan se ääni. Niin löysitkö sen, miten liitytään? Joo. Nice. No niin, Timo on täällä, let's go! Mitä? Ylläri, että sä oot skinhead-pelissä. Ei mitä? Mitä? Säkin oot kavio. Mitä selität? Ootteko te täällä? Noniin, moro. Joo, tää- okei, moro. No vähän leimet me näytään kaikki samalta, mutta... Niin mä olin just sanonut, että pitäisikö muokkaa sen verran, että näytää ihan vähän erilaisilta. Pystyykö Joo, tässä pystytään muokkaa? vielä. Ei pysty yli enää. Kun meikällä ei tullut sitä, että pystyis muokkaa jossain vaiheessa. No se varmaan Se näin. oli vaan... Se oli tossa samalla näytöllä. Miksi tää nyt rupes pätkiä? Onko tää netistä vai mistä? Mikä on meidän objektive? Mä en tiedä. Varmaan painetaan ready, niitä alkaa. Meikä Oho! pitää aloittaa, mutta Interesting. te ette ole valmiita. Niin, Timo. Mitä? Mä oon melkein aina ekan ready. Mä yleensä moldaan teille sitten Vouris. Kerrankin Okei. näin päin. Siinä tuli vote for map before starting. Miten mä sen teen? Mhm. Ei paineet. Miten te vaihdatte telkkariin? Mistä napista vaihtaa TVtä? Ja siis me Siis telkkari- meet vaan se eteen ja painat spaceen. Tai mä E, ajattelin... tai eetä. No niin. Itse asiassa eetä. Tässä voi ostaa jotain, mut meillä ei vissi oo rahaa. Joo, Se on ei oo. tosta jotain. Mitä? Täällä vasemmalla on mappi. No meillä on vaan yksi mappi. No, otetaan. Joo. Mä en saa sitä valittua. Tää ei anna mun ottaa Mitä? tätä. Se menee suoraan Se tää. varmaan on jo valittu. No käykää te valitsee. Kokeile, jos sen pitää valita kans. Mitä? No ei No siinä kun oo mitään mä järkeä. menen tähän keskimmäiseen, niin se menee suoraan, ja kun tähän vasemmalle, niin se menee suoraan tuohon keskelle. No varmaan... Eiks sulla muka tässä screenissä joku start game? Tässä multiplayer screenissä? Niin, jep, On, luulisin, mut että- siinä tulee, että... Noniin, nyt kun te teitte Noniin. sen, se toimii. No niin. En Let's tehnyt go. mitään. Niin, no teidän piti kattoo kai sitten sitä tai jotain. Ei kun mun piti klikkaa hiirää, sen mä tein, joo. No niin. No tässä on meidän tehtäväkamut. Tässä vasemmalla. Detect the type of Mä ghost. häkkään tän tietokoneen. Don't worry guys. Onkohan tässä... No niin. Mä en tiedä, onks tässä niinku... Pitäisikö me pelaa in-game chatilla? Miksi? Varmaan more realistic. Miltä Mä otin kaikki noita Sillä lailla, tavarat että se on tästä pöydältä, veikkaan, jos olisit että tiedätkö- halunnut jotain. Eco, niinku sillä lailla, että, se on että sä oot kaukana. En tiedä oliks synergia. Ai niin, Näkyyks ai teillekin niin, ne kamat erikseen tossa? Minkä takia Fabianin sanity on dropannut 4%? Mistä aloitetaan kamat? Space ei toimi. Timo?
Siis tossa pöydällä oli tavaraa, niin meitsi otti ne. Näkyykö Ei, teille myös sama sinne tavara kuin vai? Devourista. Eestä. Joo, hei, ottakaa taskulamppu joku. Tossa on lisää kamaa. Monta kamaa voi olla? Kuka ottaa Siis en mä- taskulampun? Ootas tässä on legit samat kontrollit kuin Devourissa. Oikeesti. Joo. Okei, katsotaan mikä meidän tehtävä on. Ottakaa jotain itemeitä. Monta itemiä voi olla? Onko se vaan yksi? Mistä aukesi Invi? En mä tiedä, mutta scrollata ainakin voi No vaihtaa. sitten. Moi, mulla on radiopuhelin. Jake, ota taskulamppu, jos sulla ei oo vielä. Ei mulla... tosta. Noin. Niin no siksi just Ja- radiopuhelin on oikea juttu, kun meidän pitäisi käyttää sitä varmaan. Ei mulla ollut taskupuhelin. Ei ku mitä siis taskulamppu. Niin Ei niitä mulla oli, kaksi niitä oli vaan 2. No GG. Ja jos otat tän Timo, ota tää. Mut onks teillä tätä vehettä? Timo ota toi, Tätä. lyhty. Timo ota toi lyhty. Missä? Maassa on lyhty. Maassa. Mitä? Mistä aukes Invi? En tiedä. Miten mä otan to? Eestä. Eestä. Sulla on invi täynnä varmaan, joo. Voi olla 3 itemiä vaan. Jake, onko sulla tilaa tuolla yhdyllä? Joo. Ota se. Tai Timo tiputtaa jotain ottaa lyhty. Kun se lyhty valasee. Anna se Timolle. Miten mä tiputan tavara? G:stä. Mä heitän radiopuhelin, mä teen sillä mitä. Jake, ei kun Timo ota se lyhty. Jake, ota se radiopuhelin. Let's go! Sillä voi varmaan, Voidaan- puhua kuolleille, vois olettaa. Joo, totta. No niin, kuuletaan meidän tehtävä. Use your tools to detect the type of ghost and open your tablet. Onks toi J? No Jistä voi avata tabletin. Näköjään. To select the ghost type. Optional objectives will be unlocked after everyone on your team has chosen the ghost. No niin, cool. Joo. Tästä näkee jonkun kameran. Tää on vissiin intense peli, kun toi näyttis pyörii 97%. Oho. Menittekö te jo taloon? Mitä? Joo, meitsi lähti sooloille. Timo venaa meitä. Joo, mä ootan teitä tässä kriipissä talossa, jos ei varmaan oo mitään tärkeää. Miss Jos se on juostaa? ovi, jos se on ovi, jonka pystyy avaamaan. Autorunia katsotaan. No niin, mennään yhdessä. Missä Jake on? Ei vissiin. Mulla on kädessä joku sähkölaite. Käy siellä lyhtyy, se tuo valoa. Ainakin vähän. En mä tarvii valoa, mulla on No niin, brightnessi täysillä. Tässä on valo, tässä on valo. Timo, come on, laita brightness alas. Come on, Timo. Hacker! Come on, Timo, come on, Timo. Timo, ei oo hauskaa. Come on, tiikeri. Timo. Timo. Joo, siis ei oo täysillä. Timo, Ei oo. come on, Timo. Onko se pussy? Pussy boy. On, koska mä oon mitä mä syön. No. Joo. Onko joku mun takana? Voitaanko tulla mun kaa? Mua pelottaa. No, katsotteko se telkkari? Tässä on hyvä ohjelma. Tulkaa mun kaa, please. Äänikuvammalla. No, Joo. mä olin immersiopilalla äsken, mulla oli volyymi melkein nollassa. Ja me kuullut tästä pelistä myöskään paljon mitään. Ei tässä oo joku tämmöstä pelottavaa ääntä. Tietenkin tossa on ääntä, kuuluu vaan askeleet No tyyliin. niinku Miksi kukaan teistä ei mennyt tähän kellariin, joka oli tässä? varmaan kun Aa, täällä on men... muita paikkoja. Oh! Se ilmiselvä. Jake, mitä siinä lukee? Do you want to play with me? Joo. Tai siis play-kysymysmerkki with me. Do you want to play with me? Ei kun play-kysymysmerkki with me. Niin, Timo, näitkö se mitä me nähtiin? En. No. No, Ujettu! Ton muijan vai? Ei se ollut se. Tässä on kyykkäs äsken joku muija ja lähti karkuun. no, se oli varmaan eri haamu. Tuolla on varmaan useampi. Käyttäkää teidän laitteita, niin nähdään aktivoituuko ne tietyssä huoneessa. Mulla on tämmönen joku satanistilevy, en tiedä mitä tää tekee. No mulla on kaikki nollassa. Joo, Nyt tää joku kompassi. Hei, tulkaa tänne, täällä on nainen. harmi kun me ei tutustuttu etukäteen Jarno ei pelannut vissiin tutoriaali. tutoriaaliin ja Mitä siinä lukee? Et Jarno ei pelannut tutoriaalia lukea Eikö latinaksi. tossa taulussa lukee? Onko toi latinaa? Mistä tiedät se latinaa? mistä taulussa? Tossa naisen taulussa. Eikö silloin No vaan lukee. Magna? Niin, ei siinä mitään oikein kovin diippilua. Jep. Magna. Kuka sulki oven meidän perässä äsken? Mennäänkö sinne kellariin? Voiks mennä kellariin? Mennäänkö kellariin? Venatkaa muut, please! No, Miks tää... Hetkonen, tää ei ollut muuten kellariovi. Täällä räjähti joku lamppu.
Siis muuttuuks tää talo muuten? Mä en tiedä, mä en oo käynyt täällä äsken. Mä en nähnyt tämmöstä Niin. huonetta äsken. Oho, tää talo muuten muuttuu. Ai muuttuu vai? Tyyli joo. Tänään, mihin se kellari katos? Mä en tiedä missä se Hetkonen. oli. Eikö tässä on kellari? Löysitkö kellari? Timo löysi sen ekana, niin Timo saa mennä ekana. Atkaa, kun mä hukkasin teijät jo. Tää tyyppi Tuoli liikkuu! Mitä? Tuoli liikkuu! Huone. Aa. No niin, Timo voi mennä ekana. No Jake menee jo. Menkää vaan. Tää on hyvä kun tunnistaa kenen on taskulamppu, niin kuka on. No täällä on joku alttari. Tää radiosta kuuluu jotakin ääntä äsken. Oho, puhu sille. Eiku siis ei... Tai sit tos liikkuu toi juttu. Mut ei Ai niin siis hei, meillä pitäisi olla voice chatti päällä. Miks? Koska se vaikuttaa tähän peliin. Ai vaikuttaa vai? Joku, mikä- me puhutaan sille haamulle. Mikä tää on? Tää kompassi juttu. Me puhutaan sille haamulle, niin voitaanko voitaanko me vaihtaa in-gameen? Miksi? Koska se haamu kuulee meidät. Et sä voi vaan huutaa silloin peliin. Kuuluuko mun ääni pelissä? Usko, että se liittyy no. Voidaan vaihtaa jos haluut. Kuuluuko mun ääni pelissä? Okei, meikä lähtee. Moro. Mitä? Mä vaan mutetin itteni. Se on asetuksissa audio. Oho, mikä se oli? Kuuletteko te mua? In game. Settings, audio, sitten vaan input mode. Voice activation. Output device. Test microphone. YKK. Kuuletteko te mua? Haloo? Mä en tiedä oliks tää kovin vörtti, meillä meni nyt niinku puoli gameplayt vissiin ohi tässä fucking mikin säätämisessä. Kuuluuks nytte? In game. Kuuluuks nytte? Kuuluuko? Moi moi moi. Moi, toimiiks mun mikki nyt? Moi. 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 Hei. Kukkuu. Joo, asetuksista pitää katsoa mikä default mikki teillä on valittu. Mulla oli joku väärä. Oho. Kuuluuks mua? Rest in peace. Kumpi toi nyt onkaan? Mitä piti tehdä Timo-asetuksissa? Joo, en mä sit yli kuulunut sit pelistä, mulla oli DSA yhä auki. Joo. Siis, tää ei ole ehkä kovin vörtti, meillä meni puolet gameplayt ohi ja Jarno yli kuoli täällä. Eikö se on minä? Joo. Miksi se toimii? Joo, siis mä... No en tiedä, mutta me missattiin niinku kaikki mitä tässä tapahtui. Niin. Ei ollut kovin vörtti, Niin, siis kun tässä meni mistä- ohi niinku ihan kaikki. Mut näkyykö teidän vasemmalle, että te puhutte tohon mikkiin? Teille itellenne. Mistä vasemmalla? Ei. Vasemmalla popappaa mulla mikki siihen. Onko No, Ei mulla poppaa. No mut Timo tässä on... taas sai se toimimaan, et. Ei se kai toimi. Mut tässä pelissä on voice activation, kun mä oon tsekannut. No joo, siinä lukee, että se on V, mutta ei se tee mitään. Joo, en edes yritä enää. Mä missaan tästä koko ajan gameplaytä. Mä en tiedä mitä nytkään tapahtui, mä olin asetuksessa, mä yksi. Se kuoli. Kuoliks Jake? Niin. Ei vaan Timo. No niin mennään vaan aloitetaan alusta, noniin. Mitä? Mä oon nyt jossain Shadow Realmissa. Tässä meni niinku kaikki ohi. Tulkaa lobiin takas. Ei. Mihin? Lobiin. Aloitetaan alusta. Mä vien meidät takas lobbyyn. Joo, nyt vaikka muuttaa hahmoa. Oh my god. Ai pitää tehdä uusi. What the hell?
Mulla on, että tuutte kaikki mukaan lobiin. No kun tässä on voice activation tässä pelissä, niin mun mielestä se on hyvä olla. No siis meillä on se päällä, mutta... Tai siis eikö se ole päällä, vaikka me ei oltais voice chatissa. No ei ainakaan ollut, koska ne olisi pitänyt aktivoitua noista, mitä me tehtiin. Tai mitä mä sanoin yhdessä jutussa aina. Tossa on oikeesti? Joo, tossa on salasana. Aha. Joo, Metsä on valmis mun hahmonkaan. Eiku mitään? Pitäisikö tulla uuteen lobbyykin? Näköjään. Mä luulen, että he lähdetään yhdessä, mutta mä lähdin erikseen, niin tuu vaan uuteen. Mitä? Testi, joo. Siis mun mikki kyllä toimii tossa. Me testasin tuolta pelissä, että se... Miten tää tästä liivataan? Mä nyt puhun uuteen mikkiin. Ei kun siellä in-games, kun te tuutte mukaan, niin mä testaan. Tää on tehty vielä tullut. Niin. Mä en tiedä miten liivataan, mutta mä laitoin uuden koodin tonne. Ei kun tuolla on leave tossa keskellä tossa huoneessa. Met siihen keskellä ja vaan leave. Halo? Joo. Joo. Siis näkyykö teillä tuolla vasemmalla teidän nimi ja mikki, kun te puhutte? Ei. No mulla näkyy, mutta ette kuullut mua ainakaan. Varmaan pitää joinaa jotenkin sen voice chattiin tätä. Joo, onks Fabs, miksi sulla on vaatteita? Se on Timo. Ei, se on meikä. Joo, mutta laittakaa, menkää audio nopeasti. Settings joo, audio. Sinne jo. Settings audio, input voice activation. Joo, mulla on se jo. Mut teillä ei näy vasemmalla mitään. Mulla oli pustitolkilla, mutta ei se toiminut silläkään. Mut teillä ei näy vasemmalla mitään, kun te puhutte. Ei. Ai. Mulla näkyy sentään mun nimi siellä, mut mun ääni ei vissiin kuulu teille läpi kuitenkaan. Joo. Joo, mutta ei se mitään. Ei me usko, että se on kauhean oleellinen. Ei, meillä menee... Noniin, let's go. Ready, noniin, start up. Joo, meillä on mennyt jo 20 minuuttia Let's go. Ready up, guys. Ready up. Let's go. Nice. Let's go. Ja nyt oli aika paha farsi. Netistä lukee, että se on makko. No niin, speedrun. Tavarat kantoi lähetään. No niin, me kattaa lyhdyn. Mä haluan taskulampun. Ja kompassin. Mä puoltan tän jonkun jutun. Ei kun, ota kaikki mukaan. Te ottaa kaikki mukaan. Noit teidän esineet käytetään silleen, että left-klikkaatte. Et niinku niitä varmaan kannattaa käyttää. Et ne, hei, Timo, ota taskulamppu. Ei tee mitään. Ei mulla mahu enempää tavaraa. No tiputa yksi, taskulamppu on tärkeä, et sä näet. No ei oo. Tiputa yksi. Se taskulamppua. Tossa seinään. Tiputa vaikka se radiopuhelin. Mulla ainakin toimii mikki vissiin, niin mä voin puhua siihen. Puolta ton levy, se oli tylsä. Pitää laittaa maahan, että se toimii. Let's go. Noniin, speedrun. Juokseeko shiftistä? Onko tää niin lyhyt juoksu vaikka, että se stamina loppuu vaan? Ja tästä tuli jo juoksu. On juoksu, mut se vaan juoksee tosi hitaasti. Noniin. Speedrun. Come on. No niin, valot päälle. Oho! Eri. Mene vasemmalle, menkää te sinne. Noniin, lähdetään jokainen vaan eri suuntaan. Ei! No niin, nättyy. Mennäänkö kellariin? Käyttäkää teidän laitteita. No niin Timo, mennään sinne, eteenpäin. Tää kellari oli viimeksi hyvä mesta, niin. No niin Timo, lähdet sinne. Timo on aika tiikki, pakko kyllä sanoa. Kiitos. Got something in my eye. Damn, what the hell? Jahas. Joo, kellarissa ei oo Timo, tuu tänne. Mennään. Do you want to play with me? Let's play, Timo. Let's play. Tää on se sama tylsä huone. Tää kuuluu static ääniä. Täällä on joku piirustus. Ei mitään. Mennään tänne. Eiks täällä tullu sitten muija? Ei. Tuu tänne, Timo, mukaan. Mikä on tänne? Mä kävin siellä jo. Magna. Pois. Magna on kaunis. Joo, Jota jaksaa sprinttaa legit sekunnin. Eiku, Siis, miten... sprint on vaan mun mielestä tosi hidas. Joo, näkee. Siis se on tosi lyhyt mun mielestä kans molempia. Siis musta tuntuu, että se glitsaili jotain. Mä aiemmin pystyin sprinttaa legit puoli sekkaa, mut nyt pystyn tyyliin monta kymmentä sekkaa putkeen. Mun stamina nousu, sä otit vaatteet pois.
No niin, täällä kuuluu jotain rätinää ja rutinaa. Tuolet liikkuu ainakin. Mikä tuli vahingossa ulos takas? Täällä pyörii TV. Niinku siis kirjaimellisesti fyysisesti pyörii ympyrää äsken. Kenellä on se, missä on heinäsirkka? Käyttäkää sitä. Miksi? Siitä näkee, onko se kuin lähellä. Miten tätä levyä käytetään? Siinä lukee 0, niin jos siinä lukee 4, se on aika, 5 on korkein. Telkkari on 4. Tai tää huone on Mut se TV näyttää tota huonetta. Meidän pitää varmaan mennä tähän huoneeseen, kato. Tiedätkö? Mikä huone toi on? Eiks toi joku makuuhuone? Onks Jarno telkkarin lähellä jossain? En mennä näin telkkari ollenkaan. Hei, mä seuraan tätä. No. Ei jääpä, se vaan näyttää tätä. Pois! Näit sä ton muija? Mä näin sen ihan mun vieressä ja kuulin sen. Jarno, tää taulu aukesi äsken, sen takan seinässä oli joku juttu. Sitten oli joku... Tää tässä. Oliko se nainen tän jutun päällä, Timo? Timo, oliko se jutun päällä tän, niin kun mä laitoin maahan? Oli. Se meinaa, että se on yksi niistä jutuista. Painakaa J:tä. Ja sit menette Evidence. Tää telkkari ei oo enää... Nyt sit tulee vaan kakkosta. Niin mikä noista se oli? Niin mä just mietin mikä se näistä on. Ei ainakaan Spirit Box, eikä EMF, eikä Fingerprint, eikä Canvas, eikä Freezing, joten se on joku... Se on varmaan ESG. Niin painakaa ESG, niin se on joku noista zombeista. Eikö joku noista hahmoista. Joku laittoi meille takan päälle. Telkkari pyörii taas jo. Tuoli liikkuu ja... Kenellä on se plasmalamppu? Mikä se on? Ai tää? Joo, sun pitää etsiä semmosia kädenjälkiä sillä vissiin, tai semmosia jälkiä. Okei. Et jos sä näet semmosia, on yksi niistä merkeistä. Timo, mikä juttu sulla oli? Puhu sille äijälle. Hei sexy lady, wanna have some... Sun pitää painaa right-klikkiä samalla kun puhut. Painan. Hyvä. Right-klikkiä? Left-klikkiä. Niin, joo. Joo. Hello baby girl. Jake, mikä sun toinen itemi oli? Where are you? Toi kompassi. Voitko droppaa mulle vaikka kompassin? Mulla ei oo mitään. Mulla oli vaan no, mitkä piti laittaa maahan. Thank you. Niin et triggerasko noi mitkä sä laitat maahan? Se toinen joo, mutta se toinen maalaus ei tehnyt mitään vielä. Joo. Mä täällä kompassin pitää etsiä... Mitä toi meinas kun se triggeras? Et se on yksi niistä 3 itemistä. Ja sit sen perusteella me tiedetään mikä haamu se on. Mut siis mikä noista evidenceistä se on? Se on mun mielestä toi ESG Ghost Reaction. Okei. Koska ne kaikki muut ei kuulosta siltä. No toi. No luet ne kaikki muut. Herättänyt luottamusta. Lue ne kaikki muut, niin... Mun mielestä tuntuu, että se ihan on niinku tiedossa, että mikä se on, mutta me ei vaan tiedetä sitä, kun me ei ole tuttu. No ne kaikki muut oli semmosia itsestäänselvyyksiä. Ohjeisiin. Okay. Kellarissa on jonkun lapsen käsi, mä en tiedä huomasiko Jaketa. On tuolla joku ruumiskin tossa seinällä tossa kaapissa. Joo, mutta ei siellä mikään ainakaan tapahtunut siellä. Oh my goodness! Sitten täällä on tää nojatuoli lampualla. Joo, mutta kannattaa varmaan mennä testaa niitä eri välineitä. Meillä oli eniten reaktio siinä yhdessä huoneessa, missä me oltiin. No mä yritän käppäillä vaan kaikkialle tän lukijan kanssa ja katon missä rupee numeroit nousee. Kellarissa on 0, että täällä ei oo. Täällä ainakin kuuluu ääniä. Oh no! Missä oot? Oh no! Maalaushuoneessa. En siellä, vaan täällä toisessa suunnassa. Täällä kuuluu ääniä. Täällä lähti äsken 3 tässä käytävällä. Tässä on 4. Hei, tässä on 4. Freezing. Mistä täällä on maalaushuone? Freezing temperature. Ottiks joku mun maalauksen maasta? Joo. Freezing temperature oli yksi vihje. Me ei hengitys, Timo. Kato tässä huoneessa. Sä hengität, tulee sapu. Niin, tulee. Se on melko... siis mun lukija näyttää 4 jostain syystä tässä. Ei, kun se loppuu nyt. Jos se nousee 5, niin me tiedetään mikä se on. Se on Jin tai Ranju tällä hetkellä. Miksi te tiedätte se? Koska meillä on 2 evidenssiä jo. Niin, mutta onko sekin joku evidence, jos se nousee? Joo, jos se nousee 5, niin sit se on se. Okei. Kun Timo sanoi, että se oli tän päällä, niin mä oletan, että se nyt on... Että se on se.
Ei pahalta, mun skanneri on aika ääs. Joo, tai sitten 50-50 veikata jompaa kumpaa nyt jo. Me voidaan veikkaa mun mielestä molempia. Sillä että jokainen veikkaa eri tyyppiä. Täällä ei oo ollakit mitään. Mun mielestä on tässä huoneessa. Mun mielestä on tässä huoneessa vaan. No jep, koska... Mikä huono? Missä me ollaan oltu koko ajan? Kun se hengitys on pelkästään tuossa huoneessa kanssa. Niin. Okei. Mitä se nyt pitää laittaa tän maalauksen tähän keskelle huonetta, niin se reagoi. Ei se varmaan reagoi. Ehkä jos me lähdetään pois, niin se maalaa kun me lähdetään. Nyt kuuluu musiikki. Oho. Ootteko te käynyt tän kellonin kokonaan läpi? Ehkä. En uskalla mennä sinne. Hello baby girl. Hello. Mennään, let's go. Hello. Mä en tykkää, että mä jäin nyt yksin tänne, tai kuin fresh. Pidä Hold the base. Jep. Ja sun pitää etsiä semmosia spremaläikkiä sillä. Joo, mä tiedän, että ei oo ollut missään, että ei tää haamu vissi oo sellainen puhdas. Totta. Tää huone on vähän epäilyttävä. Miksi täällä on yksi sohva vaan keskellä huonetta? Ihan niin, se voisi laittaa vaikka kuolleen ruumiin. Okei, katsotaan meidän vihjeitä. Meillä on Jin ja Raichu. Me voidaan lukea mitä ne tekee. Me voidaan myös päätellä siitä. Joo. Jin are known to be more active than other ghosts. It has been observed that it's more active if someone is nearby. Eli se ei varmaan oo tää. Eli vois olettaa, että se on... Tää se toinen. No niin, let's go. Mä luen senkin. Mitä mun pitää painaa? Raichu is ghost known to draw strength from solitude. Being alone may mean that you are an easier prey for him. Eli jos joku menee yksin, joku menee yksin siihen huoneeseen, niin siellä siinä on vaikka ollut joku yksin. Totta. Timo, onko se varmaa, että se haamu oli sen laitteen yläpuolella? No suunnilleen ainakin jo. No otetaanko me veikkaa? Ei se nyt kauhean ollut. Joo, veikataan vaan. Okei, mennään oho. Nyt tää liikkuu lipastolaatikot ja... Hei, nyt tulee 4. Tästä tulee 4 tästä lipasta. Okei, jätetään Timo yksin. Mitä? Noniin, okei, mun lamppu poksahti paskaksi. Okei, mitä... Ei, älä katso sitä, mitä ollaan täällä. Mitä kuuluu? Eihän tässä. Se säteily loppu. Mennään me veikkaa. Mut hei, nyt säteilee eri paikassa. Mikä meillä on Spirit Boxi? Spirit Box on se radio... Täällä on ihminen! Täällä on joku ukko! Se on pakosta, joka on yksin. Noniin, otetaan se. Noniin, lähdetään. Se ei ollut se sun koneen päällä. Ei se haittaa välttämättä. Mut siis eikö me voi veikata nyt? Meidän pitää veikkaa, että kun me lähdetään tuolla autolla vissiin. Ai oikeesti? Eikö se pitää mun mielestä? Onks siinä mitään väliä, että minkä näköinen se tyyppi oli, kun mä näin sen? Ei varmaan. Eikö me voi veikkaa nyt jo? Mun mielestä pitää tehdä tässä autolla. Hei, no kokeillaan veikkaa, miten me tehdään se. Mikä se nimi on? Venään mä luen kumpi se oli. Eikö Raichu ollut yksinään? Joo. Ja eikö meillä ollut Jin ja Raichu? Joo. Niin me veikataan Raichu. Eli Timo painaa Jitä, me evidence, eli Raichu. I did it. Noniin. Niin me tiedetään, onko se oikein. Me ei tiedetä, jos me lähdetään. Me tuli uusi tehtävä, jos me halutaan jatkaa. Meillä on uusi tehtävä. Timon sanity on ihan kalhan. Mitä? Missä sen näkee? Täällä spawnilla. Meillä on uusi tehtävä. Meillä on... Varmaan kun mä oon nähnyt vittu piruja. Fight the sitting humans idiot. Mistä oikein? Me tiedetään, kun me lähdetään vasta. No nää on jotain optional objektiivia. No meillä ei oo kameraa eikä meillä oo kynttilää. Halutaanko me tehdä tuo ektoplasma? Ei. No niin, lähdetään. Miten me lähdetään? Tässä on auto. Get in, guys! Missä se on? Oh my goodness. Tältä vieressä. Oh my goodness, oh my days. Since the living players are not in the area... Noniin. Confirm. Noniin. Nice. We did it. Katsotaanko se oikein? No, niin se justiin se. Missä nähdään? Mä en tiedä.
Ghost type detected incorrectly. Oh. Se oli Agash. Ei. Se oli Agash, eli se ei ollut sen jutun päällä. Sorry man. Ei se haittaa, se oli menekapeli. Niin. Juu. No niin, ehditään pelaa vielä yksi. Äkki guys. Niin meillä on varttiaika. No niin. Mistä pääsee painaa ready? No kun painaa back. Ready. Nice. niin. Let's go. Let's go. Huhhuh. No niin, onko me sama tehtävä? Detected type of ghost. Mä otan nyt eri laitteet kuin viimeksi. Miekin. Mä otan mitä laitat? Ei kaikki pitää ottaa 3, come on guys. Mutta ehkä Ai. sillä lailla, että yhdellä tyypillä ei ole niitä molempia, mitkä pitää pudottaa maahan. Maalaus ja se ympyrä pitää laittaa maahan. Joo. Mut Mun siis maalaus. mikä noista oli siis se spirit box? Mä otin sen. Siis onko se kompassi? Ei kun se on se mihin puhutaan. Se radiopuhelin. No niin, joo. No niin, come on guys. Hei, mikä sen haamun nimi on? Voiko joku lukea sen? Kai onko se siellä, että mä menen lukea sen? Minkä haamun nimi? Missi tietää sitä vielä? Ei kun sen ihmisnimi vissiin lukee täällä. Ai lukee vai? Mun mielestä ehkä muistan vähän. Interesting. Case 7331. Darcy Tanner. Even if someone is next to you, it will respond. Miksi Timo kuoli? Kuolinko mukaan? Mitä se huusit äsken? Tässä tuli joku kolmipäinen, 3 isoa päätä tuli vaan rääkyyn mulle. Se oli se, mikä kävi meille aikaisemmin. Mut siis missä huoneessa? Täällä käytävällä, missä on se do you want to, kysymysmerkki. Sanokaa Darcy Tanner, niin se suuttuu siitä. Darcy Tanner. Niin mä en tiedä, Darcy. toimiks teidän mikis, mutta sovitaan, että toimii. Oh. Darcy Tanner. Darcy Tanner. Can you hear me? Joo. Darcy Tanner. Sano siihen radiopuhelimeensa. Joo, sitä mä just teen. Darcy Tanner. Darcy Tanner. Liikkuu sitä radiopuhelimen äänirata vähän jäljessä. Vittu, älä säikyttele mua. Joo, se liikkuu jäljessä. Joo. Se tulee niinku peräs justiinsa. Oho. Terve. Kuka tuli? You want to play with me? Joo. Darcy Tanner. Can you hear me? Musta tuntuu, että Darcy ei oikein vastaa, mut Darcy. Näkiks Papsa sen mummon tai Timo? Mä vaan kuulin sen äänen. Joo. Tuli se myös puuki. Tuutte sitten mukaan kellariin. Oliko se tän näköinen mummo? Täällä on taulu mummosta. Näytä. Kumpi sä oot? Minä. Oliko tää mummo? Darcy Tanner. No ehkä jos sen naama olisi vähän eri ilmeessä. Darcy Tanner. Darcy Tanner. Tanner is nuts. Darcy Tanner. Can you hear me? Oh my goodness. Darcy Tanner. Are you Meillä on- here? Löytyisi yhtään vihjettä vielä. Darcy. Mennään sinne fucking kellariin. Se oli hyvä mesta. Oi, tää liikkuu. Liikkuu joku huone. Terve. Joo, mun heinäsirkka ei oo reagoinut mihinkään vielä. Mikä? Heinäsirkka. Mikä se on? On tää lauta, missä on joku heinäsirkka. Lautanen, missä on säteily? Tässä tunnistaa jotain. Siis se kompassi vai? Ei. Mitä? Tässä on yksi vielä, mitä tuli sit vielä. Vissiin. Siinä on semmonen, missä lukee numeroita. Joo, mut mikä noista se kompassi on? Darcy Tanner. Ai niin, mulla on tää, mitä pystyy klikkaamaan, että läpi näkee, muuta pitäis Niin, käyttää. Joo, sitä pitää käyttää koko... Mut mitä se, mihin se vihjeeseen se liittyy? Tai evidenssiin? Se on varmaan... Se on fingerprint mun mielestä. Täällä on muuten eri patsas kuin Siinä näkee viimeksi. niinku fingerprintit. Eli sun pitää etsiä kädenjälkiä siellä. Okei. No niin. Darcy Tanner. Do you hear me? Darcy Tanner. Mitä täällä taululla mä teen? Yli se vaan droppaa johonkin ja sitten... Se pitää laittaa maahan. Siihen huoneeseen tyyliin, missä se on. Eli jos se maalaa sen, niin... No kun ei tiedä mikä huone se on vielä.
Onko toisella mikä tulee, jos on niinku vain Aa. itsekseen, kun mun mielestä sitä ei oo tullut kertaakaan, kun me ollaan oltu samassa paikassa. Ai mitä? No sitä haamuu. Ei kun tää luki, se sanoi, että voi ilmestyä muiden lähellä. Siellä luki. Ai siellä alussa. Joo, siellä lukee sen nimi ja sit siellä lukee, että voi ilmestyä, jos on muitakin lähellä. Okei. Tai jos... Joo, mä löytän kellarista nää pois. Ei vissi fresh. Darcy! Joo, miksi te etitte mut paskan lyhdynkaan tänne, kun mä Magna. näen mitään? Hei, täällä! Okei, täällä piippaa. 2. 2, 4. Oh, follow! Napsahti. 4, Mistä ootte? 4, 3. Mistä ootte? Mut ainakaan toi meikän laite ei tee mitään, että se ainakin on turha vissiin. Ei kun se Mistä ei ootte? varmaan heti aktivoidu se. Se on ollut Opa, täällä, ei missä on tää iso taulu, missä on Magna. Joo. Moro! Moro. 4. 3. Mä dumppasin sen yhden taulun tonne kellariin, mä en jaksanut ottaa sitä mukaan. No, harmi. Tää on se huonetyyli, Timo. Käy hakee sen. No. Niin. En mä mene yksin sinne. Sä sen jätit. Hei Timo, let's go. Mä tarviin jonkun oikea flashlight, siellä ei näe legit mitään. Darcy Tanner, can you hear me? Onko sulla flashlight päällä ees? On. Darcy Flashlightia? Mitä? Tanner. Eikö sun hahmolla ei oo kädessä mitään? No minkä takia tää sitten valasee? Mä en tiedä valaseeks. Darcy? No valasee Tanner. sama verran kuin flashlight normaalisti. Darcy Tanner, can you hear Ja me? ihmettä, toi Vlado tulee tyyli sun otsasta. No niin. Se on siellä... täällä. Tossa. Darcy Tanner. No niin, Darcy let's go. Tanner. Out. Nyt näyttää nollaa. Jos tuntuu, että Darcy ei vastaa sinun kutsua. Niin. Vissi Parsi Tanner. Darcy Tanner. Darcy Tanner. Do you hear me? Ovi sulkeutui täällä. No niin. Tää huoneessa, missä me oltiin äsken. Ei. Jos tuntuu, että... Darcy Tanner. Oliks tää lain toi tippunut ruukkumaassa? Äsken lensi noit kirjoja ainakin. Tiputa se maalaus, Timo. Juu, se on nyt siinä. No silleen, että me nähdään se. Mitä? Come on, Timo. On kyllä kriittistä jengiä. Mitä? No, en tiedä, oliko toi yhtään parempi. No kyllä mä näen sen. No niin, tuolta kulmasta. Joka haluais oikein testaa tätä. Mitä? Tätä heinäserkkaa. Oho, mikä tää on? Mitä täällä tehdään? Ja jos se Ei piippaa paineet. 5. Jos se piippaa 5, on se yksi vihje. Meillä on 8 minuuttia aikaa. Jaa. Darcy Tanner. Do you hear us? Kenellä on se Okei, nyt kompassi? on 4. Tippukirja. Kenellä on se kompassi? Kato niitä jälkiä, Timo. Jep. Tai droppaa sun lyhty, niin mä voin käyttää sitä sillä aikaa. Saat mun taskulampun. Joo. Tää lyhty on surkea. Entäs Joo, valase? Mä en ota sitä takas, sori. Tää oli... No, pääsin testaamaan tätä. Täällä ei ole Joo, yhtään nyt sormenjälkeä. Täällä näkee läpi. Joku oli taulu eessä. Tässä iso joku ukkeli taulu eessä. Äsken tän linssin läpi näki sen, niinku tiedätkö. Sit se on varmaan... Oho. Siis tiedätkö, että näkyy vaan tässä linssissä, mikä tässä on. Niin, se ei näkynyt muuten. No sit se on varmaan... Täältä yli näkee haamui. Paitsi onko se fingerprint? Mun mielestä on näkin fingerprint. Kun ektoplasma on tää mikä mulla on. En mä tiedä, siinä lähti tyyppi. Näittekö te sen mukaan? En mä Ei. nähnytkään. Niin. Ja se oli vaan tuon monokkelin kokoisen jutun sisällä mun mielestä. Ehkä se on sit se. Tai sit- ehkä se liittyy tuohon tauluun silti. Tai se liittyy siihen mikä on siinä maassa, se pyörivä. Niin, no, se just, että en mä tiedä kummassa se oli. Siinä tätä paikkaa, no Okei, niin. nyt se tyyppi on täällä 3. Darcy Tanner. Kaikki sanoo Darcy Tanner. Darcy Darcy Tanner. Darcy Darcy Tanner. Parsi. Ugly ass bitch. Darcy Tanner. Do you hear Darcy otti me? ja lähti. Oho, nyt tuli. Tää mappi on Darcy. paljon pimeämpi ilman taskulampua. Mitä ihmettä? Come on Darcy, mä kussaan sun haudalle. Come on man. Joku puhu. Kuulu, please. Tää mappi on paljon pimeämpi ilman taskulampua, kamut. Niin, Harmi. niin, siellä kellarissa ei näy Harmi. mitään sen lyhdyllä. Mut eiks sulla ollut brightness täynnä tai jotain? Siellä ei silti nähnyt mitään.
Joo, mutta Darcy onks Tanner. vihje, että se puhuu meille? Ehkä Sano mä puhun sille please. takas. Kiitti kun jätitte mut tänne yksin. Darcy Tanner. Darcy Tanner. Magna. Darcy Tanner. Darcy Tanner. Meillä on 5 minuuttia aikaa. Ei älä nyt, me löydetään se. Meidän pitää olla 5 minuutissa varmaan finissannut tää, että tulee vähän hoppu. Darcy Jos me halutaan siis... Tanner. Veikataan vaan jotakin, niin. Niin, että jos me halutaan nähdä meidän tulos sitten. Darcy Tanner. Darcy Tanner. Darcy Tanner, do you hear me? Darcy Tanner, do you hear me? Et se nyt kävelee kaikkialle kattoo tää linssin läpi, että jos tää teki jotain. Joo. Ei. Veikä tutkii tabletista noita. Me ei voi katsoa meidän sanity. Joo. Oho, sekin voi olla ihan villi. Kaikilla on 60%. Mulla on 67. Ei kun fingerprintsit näkyy Special UV-lightilla. Ja sitten No niin, sitä vähän minäkin. Aina toisinpäin. ja sitten Electrostatic Generator Device. Niin onko UV-laati tää lyhty? Ei nyt pahalla, mutta on aika tylsä kummitus, kun... Joo, ja Even- sitten sillä kompassilla näkee justiinsa ekkotoplasmaa. Okei, mä olen väärinpäin. Fabian... Even if someone is next to you, it will respond, tää lukee. Mitä? Kuoliks myö? Kuka kuoli? Ei kukaan, mut sit taulusta tuli läpi joku muija. Siis tosta Magnasta. Joo, se kurkotti suhun niinku. Kurvö. Ei sanity droppas 10. Mistä sä näet sen? Tää spawnilla. Se on spawnilla. Siis se tuli tosta taulusta läpi, niin onks se toi Magna? Onks se nimistä muija? Ei kun se on, Ei. no ei vissi. Se vaan lukee siinä taulussa lukee Magna. Ketkä näistä naisten nimiä? Sitten oli taas! Mulla on joku pieni piru! Näit sä ton? Näin. Darcy Tuliko- Tanner. Liittyykö se tohon laitteeseen? Oliko se laite päällä? on. Ei se ollut se laitteen päällä. Ei, se oli Ei, toki eikö? yljöjen päällä. Darcy- Tossa on rakoa joku Hei. yli 2 metriä. Ei, mä uskon, että se oli se. Darcy Tanner. Onko sulla EMF 5? 0. 4. Näyttää mulle 0. Meillä on sit 3 minuuttia aikaa. Darcy- Huoneessa kuuluu puhetta. Get out! Oh, se puhuu mulle! Darcy Tanner, do you hear me? Darcy Tanner. Tää oli äsken tää pilkku. Se vilkkuu! Täällä kuuluu sihinä. Darcy Tanner, do you hear me? Sano I will never go jotain. Darcy Tanner. Ai! Oh my goodness! Se on taas tossa toi vauvapiru. Se oli taas tossa maassa. Se käveli taas jompaa kumpa tosta. Darcy Tanner. Tää meikä laite levis. Onko se vitonen? Ei. Joku kuoli. Minä. Pisti Fabsa. Lähetään nyt arvoon, meillä on 2 minuuttia aikaa. Jep. Sori. Oliks kattokaa nopea maalaus, kattokaa onko siinä mitään. Ei oo. Mä en voi käyttää jiitä, niin laittakaa siihen Joo. Spirit Mikä? Box ja sitten Timo, lähetään. Timo! Mihin suuntaan? Ulos! Missä se on? Mä näen teidät. Tänne päin, ei te ette näe mua. Joo, siitä. Ovi on kiinni. Fuck! Nice. Meillä on tuleekin Laittakaa aika Spirit Box ja sitten toi EMF 2 5. minaa. 2 minaa aikaa. Joo, Miksi tää läski ei jaksa juossa? Joo, se kyllä Teidän levis. pitää, lukekaa niistä jompeista äkkiä. Laita EMF 5 ja Spirit Box. Siis mitä paina? Evidence, EMF 5 ja Spirit Box. Sitten siihen jää kaksi haamua, sä voit 3. veikkaa 3. No niin, lukekaa niistä nopeasti, mikä se voisi olla. Mä en voi lukea. Mitkä Spirit Box, EMF ja Ei oo, meillä ei ollut 3. Jokai, Abaddon ja Boogie? Sit mene sinne haamuihin ja lue sieltä, mikä oli lähinnä sitä. Jokai, Boogie ja joku muu. Boogie... Ei tästä oo dataa. Jep. Abaddonista... Veikataan vaan vaikka Boogie. Mikä se 3 oli? No ihan sama. No, laita Abaddon, Timo. Noniin, let's go. Mitä? Eikö se ollut yksi niistä? Joo.
Niin, laita se. Miten mä arvasin, mä en muista enää. Painat sen nimen siellä Evidences. Noniin. Come on, man. Come on. Otin jokain. Let's go. Noniin. Otiks se jokain? Oliko se yksi niistä? Oli. Joo. Joo, hyvä. No kun siinä Abaddonissa oli, että se hyökkää defenseless kimppuun, niin ei se varmaan ollut se, kun me oltiin samassa huoneessa. Noniin! Saiks joku oikein? Ei. Mitä? No. Jännä juttu. Mitä? Se oli Iblis. Ei se ollut mikään noista vaihtoehdoista noilla kriteereillä. Niin kun me meni väärin. Nyt mun tuli... Nyt mun tuli Steam painaa just. Katsotaan mitä sillä olisi pitänyt olla. Siinä piti olla Spirit Box Response, sitten Canvas ja sitten ASG Ghost Reaction. Ei se tehnyt se tauluun mitään. No jep, mutta ehkä se ei vielä kerännyt, tai me ei osattu käyttää siinä oli, eiks ESG ollut se mikä jokella oli? Joo. Nyt oli 5. Ei kun siis ESG, ei se vitonen, vaan se mä luulen, että se sulla oli se. maasta oleva. Mutta laitoitte sen maassa olevan siihen. Joo, se oli siinä koko ajan. Ei kun laitoitte sen siihen listaan. Ei. Miten laitoit siihen listaan? Se mikä sä käskit. Sä sanoit, että sulla on 5 siinä sun taulussa, sen takia mä käskin sitä. En sanonut. No nyt mennään streamissa taaksepäin, niin nähdään vissiin. Niin, mennään vaan. Mun mielestä mä oon varma, että se sanoo, en mä muuten sanonut sitä. Mä en sanonut Miten mä oon pelannut 46 minuuttia, mulla ei tullut sitä ilmoitusta. Mulla tuli, et buy now. Onko se koska mä ollaan lobbysta tai jotain mukaan? No kun mäkin olin Eikä lobbissa. Oikeassa pelissä. En tiedä, ihan sama. No niin, MP. Bangeri voi ostaa tää. Oikeesti? Joo. Paitsi se on nyt taas normaali hinta, se oli yli alessa 3 päivää sitten tai jotain. Niin. Pistetään harkinta. Joo, ostetaan ensi kerran sun alessa. Joo, kuulostaa hyvältä.